No, se riippuu tietysti siitä, että missä paikassa on käynyt, mutta yleensä se on niin, että nuorelle soitetaan niistä vastauksista. No, tietysti niille seksikumppaneille, kenellä mahdollisesti on voinut tartuttaa tai keneltä on voinut mahdollisesti saada sen taudin. No, soittamalla tälle kumppanille, jos se on vaikeaa puhua tai tavata, niin sitten laittaa tekstiviestin. Tässä voi tietysti sitten myös auttaa joku luotettava aikuinen tai sitten ihan hoitajan kanssa miettiä tai sopia, miten asia hoidetaan.